hyvät osakkeenomistajat, niin kuin sanoin, niin on ilo olla täällä UPM:n toimitusjohtajana. Maailma on todella muuttunut 2004 aika merkittävästi ja yhtiö on muuttunut merkittävästi. Yhtiö on erittäin hyvässä tilanteessa tänä päivänä. Meillä on liiketoimintamalli, joka toimii, tuottaa hyvin kassavirtaa, tuottaa hyvin tuloksia. Meillä on teollisuuden vahvin tase. Meillä on tase sillä tavalla vahva, että me voimme nyt sitten katsoa luottavasti tulevaisuuteen. Ja tietysti kun katsoo luottavasti tulevaisuuteen, niin tänäänkin on hyvin luottavainen olo. Ja me ollaan siinä mielessä aika uniikissa tilanteessa, että meillä on isoja kasvuhankkeita suunnitteilla ja toteutuksessa. Ja tällä hetkelläkin yhtiön investoinnit taitaa yhteenlaskettuna olla noin 3 miljardin euron tasoa. Eli me ollaan vahvasti menossa eteenpäin kaiken kaikkiaan. Ja sitä ajattelin teille valottaa tässä lyhyessä 20 minuutissa. Mä yritän juosta joitakin kalvoja vähän nopeammin, jotta päästään sitten vielä keskustelemaankin yhdessä. UPM on teidän jokaisen päivässä, lähes joka päivä. Tässä näette hyviä esimerkkejä siitä meidän arjesta, tuotteista, joita me valmistetaan. Meidän semmoinen perustavoite on tehdä tuotteita, jotka on kierrätettäviä, perustuu uusiutuviin luonnonvaroihin, eli metsiin. Ja me korvaamme fossiilisia raaka-aineita, onpa se öljy, kaasu tai hiili. Ja täältä näette niin kuin lukea, ja näitä on sitten, kun mennään kodin ulkopuolelle, niin löytyy toinen mokoma erilaisia tuotteita, joita käytetään, onpa se sitten rakentamisessa tai vaikka liikenteessä autojen liikuttamissa meidän BioVernon kautta. UPM on globaali, ja tänä päivänä, kun maailman taloudessa nähdään trendejä, jotka tarkoittaa alueellistumista, niin on erittäin hyvä, että on vahva globaalisti, joka tarkoittaa, että meidän riskit tässä alueellistumiskehityksessä, jota selvästi näiden kauppasotien ja trade warien kautta on nähtävissä, niin meidän asema on sitä kautta tosi vahva. Me ollaan Aasiassa, me ollaan Pohjois-Amerikassa, me ollaan siellä eteläisellä pallonpuoliskolla, Latinalaisessa Amerikassa ja tietysti Eurooppa, joka on meidän koti kaiken kaikkiaan, ja Suomi. Erittäin vahva, hyvä portfolio kaiken kaikkiaan yhtiöllä, ja niin kuin näette näistäkin luvuista, niin me toimitaan erittäin suurena toimijana maailmanmarkkinoilla. Osakkeenomistajat tietysti on meille se tärkein, me olemme täällä teitä varten, ja meidän tavoitteena on strategian ykköskulmakivenä tuottaa hyvää superior shareholder returnia, eli tämmöistä hyvää tuottoa omistajille kaiken kaikkiaan. Meillä on erittäin suuri verkosto myös kumppaneita, jotka tuottaa meille palveluita muun muassa Suomessa. Taitaa olla yli 10 000 yritystä, joiden kanssa me toimitaan kumppanuudessa. Eli meidän niin kuin taloudellinen jalanjälki on suuri maailman taloudessa ja Suomen. Mulla on kaksi kuvaa, jotka kertoo UPM-strategian yksinkertaisuudessa ja sen ajatuksen ja ajattelun, millä tavalla yhtiötä on johdettu ja millä tavalla yhtiö sieltä 2000-luvun alusta on muuttunut ja mihin suuntaan me ollaan tänä päivänä menossa. Ja sitten mä käyn muutamilla esimerkkeillä läpi sitä sitten, millä tavalla meidän tulevaisuus muuttaa yhtiötä edelleen ja tuottaa varmasti hyvää arvontuottoa. Tuo ensimmäinen statement, joka tuossa ylhäällä lukee, luomme arvoa tarttumalla biotalouden rajattomiin mahdollisuuksiin, niin se tietysti meidän kohdalla on hyvin pitkälle metsäbiomassaan lähtevä statement, eli meidän pääosa meidän tuotannosta ja raaka-ainehankannasta liittyy tähän metsäbiomassaan, joka on uusiutuva, kierrätettävä luonnonvara. Olen aika useissa yhteydessä sanonut, että talousmetsät ja talousmetsiin pohjautuva talous on myös ilmastomielessä äärimmäisen hyvä ratkaisu. Se, joka talousmetsistä huolehtii, niin se tarkoittaa, että sinne pannaan työpanosta ja aika useasti investointeja, onpa sitten taimien istuttamisessa tai sitten metsähoidollisissa asioissa. Ja sitten se talousmetsään pohjautuva talous taas takaa sen, että se hiilivarasto, se metsä, se raaka-ainevarasto tulee hyvin
hoidettua, ja varsinkin meidän tapassa yhtiölle, jolla on niin kuin investointihorisontit 30 vuotta tai 50 vuotta siitä startista, niin voitte arvata, että meille on suuri insentiivi hoitaa niitä hyvin. Keskipalkissa on yksinkertaistettu se, millä tavalla UPM-strategia toimii, mitä me tehdään. Vasemmalta, jos aloittaa, niin tulokset, meidän jatkuvan parantamisen strategia, taseen kunnossa pitäminen ja koko tämä tuloslähtöisyys on niin kuin viritetty nyt hyvin ja se toimii. Meidän liiketoimintamalli on kunnossa, meidän tavoiteasetanta on kunnossa, meidän insentiivimallit on kunnossa, meidän tase sitä kautta ja tulos on kunnossa. Kakkonen on kasvu, UPM kiinnostaa kasvu ja se on tuloksen kasvu, joka tietysti sitten tuo sitten sitä kautta mahdollisuuksia ja resursseja laajentua ja sitä kautta se tuo taas sitten yhtiön arvon nousua ja hyvää osingonmaksukykyä. Innovaatio on elementti ja asia, jossa tulevaisuus ja nykyisyys paiskaa kättä. Me koko ajan halutaan muuttua, me halutaan olla yhtiö, joka on johtava innovaatio toiminnassa viemään niin kuin biotaloutta eteenpäin ja korvaamaan fossiilisia raaka-aineita. Tämä UPM, Bio for Beyond Fossils, niin se on meidän strategian nimi. Aika harva ajattelee, monet ajattelee, että tämä on slogan, mutta meille se tarkoittaa strategiaa. Ja siinä aika tarkkaan sanotaan, mitä me halutaan tehdä. Vastuullisuus, onpa se sitten taloudellista vastuullista, sosiaalista tai ympäristövastuullista, on ollut jo kauan meidän agendalla. Viime viikonloppuna oli Helsingin Sanomissa artikkeli, että nyt yhtiöt haluaa vihertää sen takia, kun ilmastonmuutos ja paine tulee ulkoa, niin sehän ei pidä paikkaansa. Me jo 2009 lanseerattiin tämä Bio4-strategia ja nyt tämä Beyond Fossils sen päälle. Ja vuosia ennen 2009 jo meillä oli hankkeita, jotka pyrki korvaamaan fossiilisia raaka-aineita, öljyä, kaasua ja hiiltä. Ja 2016, milloin me aloitettiin esimerkiksi biopolttoainehankkeen kehityshankkeet, niin silloin ilmastoasioista ei puhuttu juuri mitään. Eli kyllä me ollaan oltu oikeastaan vähän kehityksen kärjessä, vaikka nyt jotenkin halutaan ymmärtää ja puhua, että me tultaisiin sen takia tässä perässä, kun paine kasvaa julkisuudessa, niin itse koen, että se on meille ollut kyllä jo tiedossa, että vastuullisuus on hyvää bisnestä aika kauankin, että kun tekee asiat huolellisesti ja vastuullisesti, niin silloin myös tulokset on sen näköisiä. Tämä viimeinen ja alla oleva statementti on oikeastaan sit se fundamentti, mitä itse olen 2004 vuoden aikaa jälkeen, että meidän pitää investoida, kasvaa asioissa, joilla on pitkän aikavälin kasvunäkymä. Ja sitten se oikeastaan kaikkein tärkeä on ollut, että alalle tulokynnys on korkea. Silloin kun joutui purkamaan sitä paperin ylikapasiteettitilannetta, niin silloin oppi sen, että ei pidä mennä semmoisiin liiketoimintoihin, jossa alalle tulokynnys ajan myötä laskee. Paperissahan näin tapahtui sieltä 50-60-luvulta, jolloin metsät ja vesivoima oli tärkeä, jotta pystyi tekemään kuituja, jotta pystyi tekemään paperia tai kartonkia. Ja tässä on yksi syy, miksi UPM ei ole ollut niin kauhean kiinnostunut mennä standardipakkauskartonkeihin ja muihin, koska alalle tulokynnys on laskenut siinäkin samalla lailla kuin paperissa. On kuituja saatavissa, on energiaa saatavissa, on koneita ja on pääomia saatavissa. Vaan me on haettu sitten itse asiassa paljon niin kuin vahvempaa polkua ja sitten ehkä vakaampaa polkua, jossa alalle tulokynnys antaa meille kilpailuetua ainakin yli ajan. Kasvu ja innovaatio on tietysti se tärkein ja tässä näkyy sitten se toinen strateginen kuva. Tuo ensimmäinen oli ehkä selittämään, että miten UPM:ssä toimitaan. Tässä on ihan sitten meidän hankeajattelu ja tässä näette meidän keihäänkärkihankkeet ja niitä on kolme. On korkean arvon kuitutuotteet. Aika useasti törmään kysymykseen, että me teemme vain sellua. Sellua, jos katsotaan sen arvontuoton kautta, taloudellisen arvontuoton kautta, niin se taitaa olla yli syklien yksi parhaista tuotteista koko metsäteollisuushistoriassa tekemään taloudellista arvoa.
vaikka se ei olekaan ehkä niin jalostettu, jos katsotaan vaikka työvoiman tarvetta. Ja meitä tietysti kiinnostaa taloudellisen arvon ja lisäarvon tuotto. Molekyläriset bisnekset on oikeastaan todella iso avaus, mitä UPM 2 vuotta sitten lähti viemään eteenpäin, tietäen, että me aloitettiin jo 2006 itse asiassa tämä biopolttoaineiden kehittäminen ja biokemikaalienkin kehittäminen 2010. Ja sitten oikeassa reunassa on nämä erikoispakkausmateriaalit, onpa ne tarroja tai onpa ne sitten erikoispapereita, jotka on, mehän ollaan maailman suurin tarran irrokepaperin valmistaja. Graafiset paperit ja vaneria energia, vaikka ne on tuolla perustuksessa, niin jos ei perusta ole kunnossa, niin ei mikään ole kunnossa. Meidän graafiset paperit on oikeastaan vuodesta vuoteen tehnyt noin 300 miljoonaa euroa vapaata kassavirtaa, kun vähennetään kassavirrasta investoinnit ja kaikki restrukturointeihin menevät kulut, niin siitä huolimatta se on tehnyt vapaata kassavirtaa noin 300 miljoonaa, eli vahva rahoittaja tälle muutosprosessille. Vaneri ja liiketoiminta on kasvanut koko ajan hyvin ja on Euroopan johtava vanerin tuottaja, ja sielläkin hankkeita meillä on aika monta menossa ja on ollut. Ja energia tietysti on UPM:ssä ollut vahvassa asemassa edelleen. Meillä on ydinvoimaa, vesivoimaa, jotka ovat päästöttömiä ja samalla erittäin alhaisen kustannuksen kautta kaiken kaikkiaan. Meillä on hankeportfolio, joka näkyy tässä. Me rakennetaan Uruguayhin isoa yli 2 miljoonan tonnin sellutehdasta, 2,7 miljardin investointia. Ja se on lähtenyt nyt liikkeelle heinäkuun lopussa ja etenee suunnitelman mukaisesti. Ja sitten meillä on 2 erittäin isoa mielenkiintoista hanketta kehitysvaiheessa. Ja aika pitkälläkin meidän ajatuksessa on tämä biopolttoaineen liiketoiminnan skaalaaminen, jossa me skaalataan Lappeenrannan 120-130 000 tonnin tehdas 5-kertaiseksi. Ja siinä meillä on ajatus se tällä hetkellä ainakin vielä tehdä Kotkaan. Mutta siinäkin meidän ajatus on tehdä uutta teknologiaa niin, että se ei olisikaan samanlainen kuin Lappeenranta, eli se ei ole kopio, vaan siellä päästövähenemä, raaka-ainetehokkuus, energiatehokkuus tulee paranemaan, joka tarkoittaa, että sen kilpailukyky ja sen päästövähenemä tulee paranemaan. Ja sitten on tämä erittäin mielenkiintoinen biokemian projekti, jota ollaan kehittämässä, ja siinä tehdään kiinteästä puusta sitten erilaisia glykoleja, joita voidaan käyttää esimerkiksi polyesteriin, taikka voitaisiin ajatella, että tehdään tämmöinen vissyvesimuovipullo täysin puusta. Siinä ei käytetä ollenkaan öljyä, kaasua eikä hiiltä. Muovi sinänsähän ei ole huono raaka-aine, kun puhutaan sen barrier, eli tämmöisessä veden niin kuin eristämisessä ollenkaan, mutta sitten se ongelma tulee useasti A sen kierrättämisestä tai B sen, että se tulee hiilestä, joka on niin kuin öljykaasu tai hiili. Ja meidän tavoitteena on rakentaa sellainen malli, jossa pystytään tekemään se puusta ja se on uusiutuva sillä tavalla. Täällä vasemmalla puolella meillä on hankkeita. Meillä on menossa Nordlandissa ja Kiinassa laaja irrokepaperien laajennukset. Yhtä konetta Nordlandissa juuri tänä päivänä, kun olemme täällä, niin investoidaan ja siitä tulee yksi Euroopan suurimmista irrokepaperikoneista. Ja tuolla Changshuussa, jossa meillä starttasi 3 vuotta sitten täysin uusi iso irrokepaperikone, niin nyt me laajennetaan sitä jo heti 2 vuoden päästä. Innovaatio on meille ollut koko ajan tärkeä. Itse asiassa siellä 2006 jälkeen me ollaan innovaation pantu paljon rahaa ja paljon itse asiassa oikeastaan tämmöistä human capitalia, ihmispääomaa. Meillä on 200 tutkijaa UPM:ssä suoraan. Me teemme noin 370 patenttia vuodessa tai 350 patenttia vuodessa. Me haettiin viime vuonna 370, että meille taidettiin myöntää 371 patenttia viime vuonna, joka tarkoittaa, että meillä on aika hyvä putki, pipeline näitä asioita tulossa.
Ja sitten kaiken näköisen tuotekehitykseen me pannaan 106 miljoonaa. Useasti tätä halutaan mitata niin kuin liikevaihtoon nähden, ja mä aina sanon, että kun on nollavelkainen yhtiö, niin kyse ei ole siitä, että eikö meillä olisi varaa käyttää enemmän, vaan kyse on siitä, saammeko me skaalattua asioita, jotka tulevat sitten kaupalliseksi myöhemmin, ja teemmekö me oikeita asioita. Itse asiassa innovaatiossa on paljon enemmän kyse siitä, tehdäänkö oikeita asioita, kuin paljonko siihen kaataa rahaa. Ja siitä mä olen aika tyytyväinen, että UPM:ssä on nyt monia alueita, joissa innovaatioita tehdään. Lyhyesti tuotteiden kautta tätä meidän kaiken kaikkiaan portfoliota. Bioverno on UPM:n liikenteen polttoaineratkaisu, jossa meillä on 100% raaka-aineista on uusiutua. Tänä päivänä se on meidän sellutehtaan sivutuote, ja uudessa investoinnissa meillä tulee olemaan kiinteitä puumassa, joka ei tule olemaan primääristi käytetty sahaamiseen, selluun tai paperiin tai kartonkiin, vaan se tulee olemaan näitä tähteitä, metsätähteitä pääosin. Tai sinne tulee sitten tämmöinen karinaatta, winter, tämmöinen talviviljely, öljykasvi, jota me Uruguayssa kehitetään, tai jotain muitakin raaka-aineita, joita me laajennetaan sitä raaka-ainepohjaa. CO2-päästö on äärimmäisen tehokas. Meillä se on päästövähenemä, joka on 8%. Sitten meillä on kehitelmä siitä Biovernon, joka on siis se dieseltuote, niin sen naftasta, kun sitä siellä tislataan siellä kolonnissa, niin sieltä tulee sitten jae, joka on naftaa. Ja sitä naftasta me tehdään nyt muovia, jota käytetään maitokartongeissa, kun maitokartongissahan on se sisäpinta eristää vettä, niin siellä on noin 20% muovipintaa, ja nyt me teemme sen puusta, jolloin nämä Arlan tuotteet on 100% puusta tehty, ja siellä ei ole käytetty öljyä, kaasua eikä hiiltä. Erittäin hyvä innovaatio, joka nyt etenee ja laajenee. Sitten tämä biokemian tuotteet siellä biomolekyyliläärisellä puolella on tietysti nämä meidän glykolit, puupohjaiset glykolit, jossa on monta ratkaisua, niin kuin sanoin, polyesteri, jota käytetään vaatteissa tai sitten muovittaa jopa tämmöinen autojen renkaiden mustan tekeminen, joka on tyypillisesti tehty hiilestä tai öljystä. Ja täällä meillä on niin kuin suuria mahdollisuuksia. Tämä on oikeastaan kaikkein potentiaalisin niin kuin tosi ison kasvun mahdollisuus. Markkina on valtaisa monien miljardien ja satojen miljardien niin kuin business, joka kasvaa, ja kun kuuntelee isoja brand ownereita, niin heillä on kyllä äärimmäisen suuri tarve saada korvattua näitä fossiilisiin raaka-aineisiin pohjaajuvia materiaaleja. Ja tämän tutkimus on alkanut 2010, ja siellä me on tietysti pilotoitu, konseptoitu, ja nyt tehdään jo detaalisuunnittelua siitä, että minkälaiselta tuommoinen tehdas voisi näyttää. Meidän idea on tehdä se Saksaan, jossa kemian markkina on iso, kemian asiakkaat on isot, ja siellä on puuraaka-ainetta käytettävässä, jota ei jalosteta nykyisiin tuotteisiin. Hyvä kehitelmä, mitä me tehdään taas siellä erikoispaperibisneksessä, joka oli siellä tornitalon vasemmassa reunassa, on nämä tämmöiset erilaiset barrier-paperit, unique barrier, UPM unique barrier, joka tarkoittaa, että esimerkiksi tämmöisen toimistopaperiin, reamwrappiin, käärepaperiin, tyypillisesti se on muovi pinnotettu, niin me on kehitetty nyt sinne semmoiset pinnotteet, että se pystyy hoitamaan sen kosteuden eristyksen, mutta siihen ei tarvita ollenkaan käyttää muovia, jolloin sen kierrätettävyys räjähtää käsi, eli tämä on täysin kierrätettävä ja uusiutuva tuote. Crowdex mennään vielä syvemmälle, hienommaksi, ehkä vielä kauemmaksi horisonttiin katsomaan. Koko tämä meidän lääketeollisuuden ja lääketieteen kanssa kehittämät tuotteet on erittäin mielenkiintoisia. Meillä on Crowdex, ja sitten meillä on, taitaa olla täällä, ei olekaan toista, meillä on kaksi tuotetta, joilla voidaan tehdä soluviljelmiä, eli alustoja soluviljelmiksi. Tällä materiaali, joka perustuu sellusta kehitettyihin teknologioihin, niin saadaan kantasoluviljelmiä tehtyä, vaikka syöpätutkimuksen niin, että saadaan nopeasti kantasolua viljeltyä, jolloin saadaan lääkeaineita tutkittua niin, että voidaan tehdä henkilölle
henkilökohtainen lääkemikstuura. Tai sitten palovamma hoidossa, joka on, josta meillä on jo kokemuksia, että kun tulee iso palovamma, niin tämän matriisin päälle voidaan rakentaa kantasoluviljelmällä uusi iho. Ja sitten se laitetaan sen palovamman päälle. Ja ensimmäiset kokemukset on, että se matriisi, jonka päälle tämä on rakennettu, niin irtoaa itsestään, mutta se voidaan myös entsymeillä niin kuin hajottaa täysin, jolloin sulla on iho siirrännäinen, joka on niin kuin kantasaluista rakennut. Eli ihan huikeita niin kuin uusia avauksia. Nämä on tietysti vielä näin pieniä, mutta tämmöisessä yhtiössä pitää olla myös näitä tosi kauaskantoisia ajatuksia. UPM:n tuloksista halusin teille kertoa lyhyesti muutaman kuvan. Meidän tuloskehityshän on ollut viimeisen 6 vuotta erinomainen. Yhtiö edelleen tekee hyvää tulosta, vaikka se 27. kvartaali taisi nyt katketa siihen 26. parantavaa, joka on 6 vuotta ja lähes 6,5 vuotta. Mutta tulos edelleen on ollut hyvä, ja niin kuin näette, sekä liikevoitosta että vertailukelpoisesta ROEsta, niin me ollaan erittäin hyvin oltu tuloskunnossa, ja velkaisuus on saatu painettua niin, että me ollaan käytännössä nyt velaton yhtiö ollut 3/4 jälkeen. Ja se, mistä olen ylpeä ja se, mistä haluan olla ylpeä, ja se on meidän tärkein tehtävä, on tässä. Se luo omistaja-arvoa. Meidän yksi tärkeimmistä tehtävistä on olla vastuullinen toimija. On se sosiaalista vastuuta, ympäristövastuuta tai taloudellista vastuuta, mutta tietysti me ollaan teille ensisijassa vastuussa. Ja jos vuonna 2008 yhtiön, jos katsotte tuota 2008 kuvaa, niin omisti puoleksi velanomistajat, eli pankit, velkojat, ja puoliksi vai osakkeenomistajat, niin kun velat on painettu pois ja sitä kautta osakkeenomistajat yhtiön kokonaan omistaa ton niin kuin 14 miljardia, joka meidän osakkeiden markkina-arvo on tänä päivänä. Ja tuohon harmaalle palkille on tietysti pantu sitten kumulatiivinen osinko, joka minusta on myös tärkeää esittää tässä. Ja tämä on meidän päätehtävä tietysti, mutta samalla me, niin kuin sanoin, niin halutaan kasvaa, halutaan parantaa toimintaamme ja sitä kautta yritysarvoa ja osinkoa. Vastuullisuustyössä ei olisi mahdollista, että me oltaisiin tämmöisillä listoilla, jos me ei olisi tätä tehty jo pitkäjänteisesti ja kauan. Et siinä mielessä mä aika useasti vastaan ihmisille, jotka sanoo, että onko tämä nyt sitä, että kun painetta tulee, niin sitten tekin muututte, niin mä sanon, että ei ole mahdollista tämmöistä listaa erilaisia indeksejä, jossa UPM on kategoriajohtaja maailmassa, taikka se yhtiö, onpa ne sitten Dow Jones-indeksejä tai Global Compact Leadia, kaiken kaikkiaan ei olisi mahdollista, jos sitä olisi tehty pitkäjänteisesti. Ja me aloitettiin se jo siellä vuosituhannen vaihteen jälkeen 2004-2006 vahvasti viemään eteenpäin. Viimeksi haluaisin ihan lyhyen sanan käydä ja kertoa teille siitä, minkälainen tämmöinen yhtiö sitten on tässä ilmastohaasteessa ja tässä ympäristötalkoissa. Me kaikki tiedetään, että maailma on ja muuttuu, megatrendit on ja muuttuu, ja maailman talous näyttää minusta siltä, että raaka-ainetehokkuus, raaka-aineiden kierrätettävyys, tuotteiden ekologisuus ja öljyn, hiilen ja kaasun korvaaminen tulee olemaan keskiössä, ja niitä meidän on pakko toteuttaa tässä maailmassa, jotta me pystytään sitten huolehtimaan niistä haasteista. UPM istuttaa joka vuosi 50 miljoonaa puuta, joka tarkoittaa, että joka minuutti 100, jouluaattonakin 100 puuta joka minuutti, siis ympäri vuoden joka minuutti 100 puuta. Niin eihän juuri sellaista toimialaa ole kuin tämä toimiala ja tämmöiset yhtiöt, jotka voi olla osallisena tätä metsien hiilinieluja, hiilivarastoja ja kehitystä kuin nämä yhtiöt. Aika useasti halutaan sanoa, että me kulutetaan metsiä, mutta jokaista puuta kohta, joka me kaadetaan, niin me istutetaan 4 uutta, josta 1 todennäköisesti kuolee ja 3 kasvaa ensimmäisen harvennuksen, toisen harvennuksen ja sen päättöhakkuun kautta. Ja se on tehokkain tapa huolehtia sitä hiilivarastosta.
Ja siinä mä nostan aina hattua metsäomistajille. Suomessa on 600 000 metsäomistajaa. Sitten kun me katsotaan globaalisti UPM:ääkin, joka toimii Uruguayssa, niin ne, jotka hoitaa metsiä, on kyllä ilmastosankareita, ja ne, jotka eivät hoida, niin eivät ole sitä. Että kyllä metsien hoito on se, millä saadaan myös hiilinieluja aikaan. Tämä kuva on meidän strategia, ja maailma muuttuu. Kestäviä ratkaisuja tarvitaan, koska niin kun jos katsotte tuota kuvan oikeaa reunaa, niin me kaupungistutaan. Meille tulee noin 2 miljardia uutta kuluttajaa Aasiaan, jotka haluaa saman elintason kuin me täällä läntisessä maailmassa. Ja se vaatii kyllä sitten innovaatioita, hyvää niin kuin johtamista ja vastuullisia tuotteita. Ja se ainoa ratkaisu on niin kuin meidän näkökulmasta, että metsät hoidetaan kestävästi ja niitä hoidetaan monipuolisesti ja se diversiteetti hoidetaan kuntoon. Näillä sanoilla lopetan tähän. Meille jää joku hetki aikaa kysymyksille ja mielellään vastaan. Kiitos, kun olette tulleet kuuntelemaan.